Mä en ole suinkaan aina ollut hyvä vuorovaikutuksessa. Joku saattaa näin ajatella, koska tänä päivänä mä kirjoitan siitä, puhun siitä ja oon saanut myös kouluttaa siitä ihmisiä. Totuus on kuitenkin aika paljon muuta. Mun nimi on Ari Kärkkäinen ja sä katsot Ihmisten kanssa YouTube-kanavaa. Tervetuloa mukaan! Syy, minkä takia mä aloitan mun YouTube-kanavan tällä videolla on se, että mä haluan kertoa mun oman tieni tähän pisteeseen. Ja samalla avata vähän sitä taustaa, että miltä pohjalta näitä videoita tänne kanavalle on tulossa. Mä oon tehnyt noin 20 vuoden uran terveydenhuollossa, erilaisissa yksiköissä ja erilaisissa organisaatioissa. Mä oon vasta jälkikäteen ymmärtänyt sellaisen asian, että miten tärkeää se aito läsnäolo sen potilaan kanssa olisi ollut ja miten tärkeässä roolissa omien tunteiden tunnistaminen ja tunteiden hallinta olisi ollut. Ja ennen kaikkea se, että miten tärkeää olisi ollut se, että mä olisin ihan oikeasti uskaltanut kuulla sen, mitä mun potilaat milloinkin mulle oli sanomassa ja kertomassa. Näitä asioita mä en siis silloin aikanaan työurallani ainakaan mitenkään merkittävästi ymmärtänyt. Enkä mä ymmärtänyt sitä, että mikä merkitys näillä kaikilla asioilla olisi ollut sille mun potilaalle. Ja yhtä kaikki myös mulle itselleni työntekijänä. Rehellisesti sanottuna mä pidin esimerkiksi tunteesta puhumista ja ylipäätään tunneasioita ihan huuhaa hommana. Jos ajatellaan esimerkki tuolta päihdehoitotyöstä, niin mun fokus oli ainoastaan siinä, että miksi ihmeessä se mun potilas ei lopeta sitä päihteiden käyttöä. Mä en millään tavalla nähnyt sinne päihderiippuvuuden taakse, enkä nähnyt enkä kuullut sitä, mikä se potilaan oma tarina siitä omasta tilanteestaan oli. Jos se mun potilas jollakin tasolla otti esiin sitä, että kun on nämä tunteet ja tämä on tunne-elämän sairaus, niin mä muistan jopa hieman ärsyyntyneeni, että no mitä ihmettä, että miksi me emme nyt vaan keskity siihen, että miten me saadaan sut lopettamaan se päihteiden käyttö. Sen lisäksi mulla oli erittäin vahva käsitys mun omasta erinomaisuudestani, eli mun omasta ammattitaidostani. Mä oikeastaan lähestulkoon aina luulin tietäväni, että mikä sille mun potilaalle on parhaaksi. Ja nämä kaksi asiaa mun mielestä kyllä sulki sen ihan täysin, että mä olisin aidosti kuullut, mitä mun potilaalla on mulle sanottavaa. Koska mä en oikeastaan edes halunnut kuulla, mitä se potilas mulle sanoo. Koska jos mä olisin oikeasti antanut itselleni luvan kuunnella potilasta aidosti ja todella kuulla sen, että mitä se ihminen haluaa mulle kertoa, niin sieltähän olisi saattanut tulla jotain sellaista vastaan, mihin mulla ei olisi ollut mitään keinoa, kikkaa, vastausta. Ja siitä olisi seurannut mulle semmoinen äärimmäisen epämukava tunne siitä, että ei hitse, että enhän mä osaakaan tätä hommaa, enhän mä pystykään auttamaan tätä ihmistä. Eli riittämättömyyden tunne. Mä oon jälkikäteen miettinyt, että mikä ihme musta teki tällaisen sairaanhoitajan. Ja ehkä se vastaus saattaa löytyä sieltä työhistorian varrelta. Mä tein mun vakituisen sairaanhoitajaurani viimeiset 7 vuotta erittäin itsenäistä työtä. Kun mä olin päivystyspsykiatrialla sairaanhoitajana, niin yksi meidän semmonen missio, joka siis tuli organisaation puolelta, oli se, että voidaanko sanoa, että meidän piti suojella psykiatrian osastoja liialliselta kuormitukselta. Se on ehkä riittävän diplomaattisesti sanottu tässä kohtaa. Ja jostain syystä mä otin tämän tehtävän erittäin kirjaimellisesti. Muistan hyvin, ennen kuin mä edes pääsin minkäänlaiseen keskusteluyhteyteen sinne päivystykseen tulleen potilaan kanssa, niin mä olin jo tehnyt sellaisen päätöksen mielessäni, että minä teen kaikkeni, että sinä et pääse tai että minä en joudu viemään sinua psykiatriselle osastolle hoitoon. Ja jos kaikesta huolimatta näin pääsi käymään, että mä jouduin ohjaamaan sen potilaan sinne osastohoitoon, niin mä koin epäonnistuneeni tosi vahvasti siinä mun työssäni. Mä koin sellaista tunnetta, että en mä nyt osannutkaan hoitaa sitä asiaa sillä tavalla, että se potilas olisi lähtenyt sieltä päivystyksestä kotiin. Ja mä koin myös ikään kuin pettäneeni työnantajan odotukset mua kohtaan.
Organisaatioillahan on totta kai oikeus määrittää työtehtävät ja määrittää ne tavoitteet ja visiot ja missiot ja strategiat, niin kuin me tiedetään. Näistäkin organisaation oikeuksista huolimatta, niin mä olisin varmasti toiminut toisella tavalla silloin, jos mä olisin ymmärtänyt, että mitä on laadukas vuorovaikutus ja mitä on ne omien tunteiden ja myös niin kuin potilaan tunteiden tunnistaminen. Mutta mä en ymmärtänyt silloin ja sen takia mä toimin siellä niin kuin mä toimin. Nyt kun mä näin vuosien jälkeen tätä mietin ja ääneen tässä puhun, niin tähän kuulostaa ihan hullulta. Ja ehkä jopa ihan täysin tunteettomalta, kylmältä toiminnalta sairaanhoitajana. Mutta ei se silloin tuntunut. Mä koin olevani todella kovan luokan ammattilainen. Mä oon jälkikäteen ymmärtänyt sen, että silloin kun mä olisin kuunnellut, ja ennen kaikkea kuunnellut sillä tavalla, että mun tavoitteena olisi ollut se, että mä ymmärrän sitä mun potilasta, niin mä olisin saanut sieltä varmasti todella arvokasta informaatiota. Ja sitä kautta pystynyt hoitamaan monet tilanteet varmasti huomattavastikin paremmin. Koska virheitä sattui, ja osa niistä oli, mitenköhän se nyt sanoisi, traagisia, surullisia, mutta ei niitä silloin pysähtynyt miettimään jostain syystä. Toki moni asia meni ihan hyvin, mutta täytyy kyllä sanoa näin jälkikäteen, kun asiaa pohtii, että mä olin kyllä todella huono sairaanhoitaja. Silloin kun mä työskentelin päivystyspsykiatriassa ja paljon ennen sitä ja myös sen jälkeen, niin mä oon mun vaimon kanssa keskustellut tosi paljon tunteista ja niiden tunnistamisesta, nimeämisestä ja myös tunteiden säätelystä. Vaimo on tuonut ja tuo edelleen esille sitä, että miten äärimmäisen tärkeitä asioita nämä on siinä potilastyössä, mutta yhtä kaikki myös kaikessa vuorovaikutuksessa, jossa me ollaan päivän aikana lukuisia kertoja. Mä lopetin vuonna 2020 loppuvuodesta mun vakituiset työt sairaanhoitajana. Mä olin sitä ennen tehnyt 3,5 vuotta töitä päihdeyksikössä asiantuntijasairaanhoitajana. Oikeastaan ehkä sen vuoden aikana, vuoden 2020 aikana, mä aloin pikkuhiljaa ymmärtämään sen, että mikä merkitys sillä on, että tunnistaa omia tunteita ja mikä merkitys sillä on potilastyössä ja yhtä kaikki myös niin kuin omassa jaksamisessa. Ja aloin ehkä ymmärtää myös sen, että mitä se minulta tunnetasolla vaatii, että mä uskallan aidosti kuunnella ja kuulla sen, mitä potilas mulle haluaa kertoa. Valitettavasti tilanne oli silloin jo se, että mun vahva 5 sentin teflonpinta, jonka mä siis kuvittelin, että mulla on sellainen vahva teflonpinta, niin se oli saanut jo säröjä, se oli murtunut. Ja mä diagnosoin itselleni myötätuntouupumuksen ja mä uskon, että se on ihan validi diagnoosi kuvaamaan sitä, mikä se mun tilanne sillä hetkellä oli. Mä luulin, että akuuttipsykiatria, päivystyspsykiatria ja muut yksiköt, joissa mä olin työskennellyt, niin oli luonut mulle sellaisen vahvan suojan, että nyt mä oon nähnyt kaiken ja mikään ei enää hetkauta mua. Mutta kuinka ihmeen väärässä sitä ihminen loppujen lopuksi voi olla? 2021 vuoden puolella mä sain mahdollisuuden työskennellä sote-keskuksessa sairaanhoitajana. Eli ihan erilaisessa työssä, missä mä olin ollut yli 7 vuotta ennen sitä. Jotenkin mä kuitenkin koin semmoisen tietynlaisen taakan pudonneen mun hartioilta ja ehkä sen taakan putoamisen myötä niin mun silmät avautui. Mä pystyin näkemään asioita paljon eri tavalla kuin mitä mä olin nähnyt aikaisemmin. Mä huomasin siellä sote-keskuksessa, että miten eri tavalla voidaan olla vuorovaikutuksessa ja miten ikään kuin samanlainenkin potilastilanne voi saada ihan erilaisen lopputuloksen riippuen siitä, että millä tavalla se hoitaja tai lääkäri siinä vuorovaikutushetkessä on ollut läsnä. Tämä oivallus oli se, joka lähti ikään kuin sysäämään mua siihen, että mä lähdin tutustumaan enemmän vuorovaikutukseen, mä lähdin ottamaan siitä selvää ja mä lähdin myös opiskelemaan sitä. Lisäksi myös tunteista ja niiden merkityksestä siinä vuorovaikutuksessa. Ja ei pelkästään niin kuin sote-kontekstissa, vaan
elämässä ylipäätään. Kaikessa vuorovaikutuksessa pätee samat lainalaisuudet, riippumatta siitä, missä me ollaan vuorovaikutuksessa. Ja kaikki se, mitä mä tänä päivänä kirjoitan vuorovaikutuksesta, tunteista, sotesta, niin juontaa juurensa oikeastaan tästä oivalluksesta ja siitä, että minkälainen vuorovaikuttaja mä olin mun työuralla ikään kuin huonoimmilla. Kun me ihan aidosti panostetaan vuorovaikutukseen ja me lähdetään niihin vuorovaikutustilanteisiin ikään kuin silmät auki, korvat auki ja käännetään fokus täysin siihen toiseen ihmiseen, niin me kuullaan huomattavasti paremmin se, mitä se ihminen meille haluaa kertoa. Ja sitä kautta me pystytään paljon paremmin ymmärtämään niitä ihmisen motiiveja ja tavoitteita ja myös sitä tunnetta, mitä niiden sanojen takana on. Ikään kuin sitä, mitä ei ääneen sanota siinä hetkessä. Mä ajattelen niin, että varsinkin tuolla sote-maailmassa, sosiaali- ja terveysmaailmassa, niin se ymmärrys on erittäin tärkeä juttu. Se on tärkeää sen takia, että me pystytään kohdentamaan niitä meidän toimenpiteitä ja sitä meidän hoitoa siihen potilaan todelliseen syyhyn, eikä siihen, mitä me oletetaan, että se potilas tarvitsee tai mikä sitä potilasta vaivaa. Ja tämän ymmärryksen saavuttamiseen ei riitä se, että minä nokkelana sairaanhoitajana arvaan tai luulen tietäväni, että mikä sitä potilasta vaivaa, mikä sille potilaalle olisi parasta. Onneksi näitä vuorovaikutustaitoja voi kuitenkin oppia ja harjoitella. Ja mä haluan oikeastaan murtaa sellaisen myytin siitä, että niitä joko on ihmisellä tai ei ole. Tai että joku nyt vaan on sattunut syntymään hyväksi vuorovaikuttajaksi ja sitten toinen taas ei ole. On totta kai olemassa supliikkinaisia ja supliikkimiehiä, jotka selviää tilanteesta kuin tilanteesta, luovii tilanteesta kuin tilanteesta, valtavan sanavaraston ja hyvien puhelahjojensa avulla. Mutta kun me ajatellaan vuorovaikutusta ihan pohjimmiltaan ja perimmiltään, niin kysehän ei ole siitä, kuka osaa puhua parhaiten tai kuka löytää parhaat lauseet mihinkin tilanteeseen. Vaan kyse on siitä, että kun me ollaan vuorovaikutuksessa jonkun ihmisen kanssa, niin sille toiselle ihmiselle pitää tulla tunne kuulluksi, nähdyksi ja ymmärretyksi tulemisesta. Mutta yhtä lailla minulle pitää tulla se sama tunne kuulluksi tulemisesta, ymmärretyksi tulemisesta ja nähdyksi tulemisesta. Se on vuorovaikutuksen ehkä semmoinen perusta, ydin. No, olenko mä nyt sitten hyvä vuorovaikuttaja? En mä ole hyvä vuorovaikuttaja. Mä haluan kuitenkin ajatella niin, että mä olen varmasti parempi vuorovaikuttaja kuin mitä mä olin esimerkiksi 5 vuotta sitten. Mä kuljen edelleen sitä omaa matkaani tässä vuorovaikutuksen maailmassa ja tää on myös se pohja seuraaville videoille, joita mä tänne kanavalle tuun julkaisemaan. Mä en voi tarjota mitään täydellistä ohjetta siitä, että näin toimien pärjää tilanteessa kuin tilanteessa. Mä en voi, enkä mä halua edes tarjota mitään hokkuspokkuskeinoja tai mitään superkikkoja tähän asiaan. Tuskin kukaan voi. Tai jos väittää voivansa, niin saattaisin suhtautua hieman skeptisesti sellaiseen. Mä lupaan sellaisia pieniä askeleita kohti parempaa vuorovaikutusta ja sitä keskeneräisyyttä ja ikään kuin sen hyväksymistä, että ei tässä asiassa ainakaan koskaan tulla valmiiksi eikä täydellisiksi. Kiitos kun katselit videon tänne asti. Mä haluan tähän loppuun esittää sulle kysymyksen. Mikä vuorovaikutuksessa on sulle semmonen asia, jossa sä haluaisit ehkä kehittyä? Jos se tuntuu sulle luontevalta, niin kirjoita tuohon kommenttikenttään sun omia ajatuksia. Sä voit laittaa sinne myös muita kommentteja tai kysymyksiä. Luen kyllä kaikki kommentit ja vastaan asiallisiin kommentteihin. Me nähdään jälleen seuraavan videon parissa. Siihen asti mä haluan toivottaa sulle kaikkea hyvää ja moikka moikka!